Niin, lokaatiotestiä. Niin, nyt olisi vähän niinku kohta aika hyvä. Moro. Miltäs tää nyt vaikuttaisi? Tää voisi ehkä zoomata vielä vähän. Suurin piirtein puolesvälistä zoomi nyt. Mitä tää nyt vaikuttaisi? Nyt voisi olla aika jepaa. Tuo on vieläkin pikkusen liian matalalla. Ja tässä on tällä hetkellä kaikki mun PlayStation-pelit sekä tuo Lottery-boksi. Okei, korkeus alkaa olla aika jeba. Nyt sitten tuota sijoitusta ruvetaan miettimään, niin otetaan tasan puolen välin pöytää. Näin. Joo. Tää voisi olla aika jees. Tallennetaanpas tämä mun teline tähän videolle kans. Mitä tässä tapahtuu? Tää nyt on suurin piirtein puolesvälis pöytää ja tuossa on tommonen pino Blu-rayta ja Lottery-boksi päällä. Näytän itse aika pieneltä nyt tuossa ruudulla, vaikka mikään pienikokoinen kaveri olekaan. Mutta tästä saa vähän laajempaa näköalaa. Korkeus on aika hyvä. Ja JNE, mutta toisaalta ei välttämättä tarvi ihan näin laajasti näkyä, niin tuosta voi hieman zoomailla. Näyttää huomattavasti paremmalta. Eli jos tuohon hyllyn päälle laittaa kameran, niin silloin voi semmoisen neljäsosa zoomin laittaa päälle. Te, jotka siellä katsotte tätä videota, niin pyytäisin tätä kommenttia. Jos sitten tämmöisellä taustalla. Eli sanokaapas mielipiteenne, minkälaisia taustoja vasten jatkossa voisin myös kuvailla. Vai onko se tuo perustausta teidän mielestä se ykkösvalinta? Kiitos ja hyvästä.